ilmeisesti joku porilainen paskakassa suunnittelee uutta videota. No nehän saa tehdä. Siellä oli jo se yksi joku uusi Galdor. Joku nimimerkki Galdor, mikä se on sitä samaa paskajengiä. Se on kova kritisoimaan kanssa, mutta itse on niinku täydellinen. Se on vähän niinku testoton lapsi, kun se idisee. Se kimittävä ääni. Se on varmaan 2 tiilinmurikkaa laitettu tai pähkinäsärkiä ja pallit. Että. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Että jos kuulee joku työntekijä, niin täällä on tällainen hetero vailla töitä, lähihoitaja, kaikki luvat on, plus kipuluvat ja kaikki muutkin, että ekstrana. Eli tällainen hetero vailla töitä. Joo, en mä pelkää sitä, että jotain kakkaa ja pissaa. Sehän on nautinnollista pieni käry. Ja mikä on lempisana, minkä mä aina sanon, kun mä menen sinne nurkkaan, niin se on huora. Se on se. Joo, mä laitan vielä toiseen laitokseen, vielä sen jälkeen, että jos ei mua tyydytä hänen vastauksensa ensi viikolla, se lähtee ylemmälle taholle sitten. Se on sellaista, katsotaan pari kikkaa on saada kyllä tossa, että ne tutkinnat auki niin sanotusti. Ei nyt täällä mainita kuitenkaan, mutta niin ne varmaan kilauttaa siihen ensitöikseen siihen KRP:lle, kun mä vihjaan siinä, että sinne voi soittaa sitten. Että jelppivät mua silloin, kun mä lähdin sieltä rikollispiirestä.